Terve! Hei. Mukavaa, että sä oot täällä. Mut hei, kerro, mistä me tunnetaan toisemme? No niin, tutustuin Himalan 2 vuotta sitten, eli vuonna 2018, jolloin olin opiskelemassa suomea, jotta pääsisin YKI-testin keskitaso. Ja sitten kesä 2018. Muistan, että olin etsimässä materiaaleja YKI-testiä varten. Joo. Mutta sä et oikeastaan koskaan ole opiskellut Kimarassa, vaan sä olet vaan seurannut ja sitten sä lähetät aika usein mulle uutisia tai sitten me chattataan jotakin, eiks Joo, niin? joo, olen huomannut, että 2 vuoden aikana Gimara on kasvanut paljon ja sitten lisättiin materiaaleja, videoita ja tiedostoja kaikilla tasolla tietenkin. Ja itsenkin opin suomea sitten niiden avulla. Okei, ihanaa, jos niistä on ollut jotakin apua sinullekin. Mä ajattelen, että sulla oli aika hyvä kielitaito jo silloin, kun ihan ensimmäisen kerran kontaktoimme. Aloitin sen vuonna 2015 Napolissa, eli Etelä-Italiassa. Siellä on mahdollista oppia suomea ja edelleen sitten aloitin sen polun. Joo, eli siis oliko se Italiassa Suomen kurssit, oliko ne live-kursseja vai oliko ne verkkokursseja? No sitten se oli tietenkin lehikurssi, sitten oli ja on Okei. edelleen. Joo. Se oli Napolin yliopistosta Napolin yliopiston Lohjentalle. Se on hyvin suosittu yliopisto kielten opiskelua varten Italiassa. Okei, joo. Siellä voi oppiakin sitten englantia, saksaa, Kiinaa, Japania ja muitakin kuin Ruotsia ja Suomea. Aika mielenkiintoista ja ilmeisen hyvä yliopisto, koska siellä oppii tosi hyvin kieliä. Mitä työtä sä teet tällä hetkellä? Sulla on aika mielenkiintoinen tilanne. No sitten tällä hetkellä opetan suomea. Olen opettanut siitä 7 vuoden aikana. Ja sitten aloitin sen Napolissa vain yksityisillä oppitunneilla. Ja sitten kun pääsin asumaan Suomeen sitten vakituisesti, se oli ehkä 5 vuotta sitten. Sitten jouduin opettamaan, se oli työn etsimisen ohessa. Joo. Eräsen yhdistyksen Helsingissä. Siellä oli sekä uusia Suomen maahanmuuttajia että Suomessa asuvia ulkomaalaisia. Sitten aloitin sen vapaaehtoisesti ja sitten olen jatkanut muissa paikoissa, esimerkiksi täällä Pietarissa eri kielikouluissa ja tällä hetkellä vain yksityisillä oppitunneilla. Moni on venäjänkielinen ja sitten he oppivat suomea hyvin. Sitten olen ylpeä siitä. Joo, hei sä kerroit, että sä oot nyt Pietarissa, eli sä oot tullut Italiasta, Napolista ja nyt sä oot Pietarissa ja sä opetat siellä suomea
Ja sitten puhut sä myös venäjää? Totta kai minulla on Joo, venäjän kielen keskitaso ja pystyn selittämään jo, englannin kielellä, joo, sitten suomea ja tietenkin venäjän kielellä. joo. Sulla on upea kielitaito. Sä olet työskennellyt aika monessa maassa. Onko muita kuin Venäjä ja sitten Italia ja mä muistasin, että sä olit myös Suomessa töissä. Joo, Joo. sitten työskentelin Italiassa, sitten Mm. yksityisopettajana, joskus kääntäjänä ja kuukauden aikana helpdeskin työntekijänä. Ja sitten Suomessa työskentelin opettajana, sitten myös tulkina ja tein myös sivustyötä sitten melkein vuoden ja sitten Venäjälle olen vain keskittynyt suomen kielen opetukseen Mm. ja Joo. mutta se tapahtuu harvemmin esimerkiksi Italia sitten ja englannin kielen ja Mm. joskus espanjan kielen opetus. Joo. Vau. Mistä sun kiinnostus Suomeen ja suomen kieleen on oikein syntynyt? Sä olet tosi kiinnostunut, sä seuraat paljon uutisia ja No niin, se on hyvä kysymys, koska 15 vuotta sitten ja enemmän sitten olen aina sitten historiaa kiinnostaa paljon minua. Ja esimerkiksi Italiassa tiedetään esimerkiksi Ruotsista, Norjasta, Itävallasta, Saksastakin. Mut ei esimerkiksi Suomesta, Sveitsistä. Ja esimerkiksi olen aina miettinyt, jos Suomi ja Sveitsi ovat rikkaita maita, mielenkiintoisia maita, mutta miksi me joo. ei tiedetä paljon näistä maista? Mm. Sitten pääsin lukemaan, etsimään tietoa netistä ja sitten kun sain tietoa, että Napolissa oli mahdollisuus oppia ja suorittaa suomen kielen opinnot, pääsin sitten ensiksi koulun jälkeen ja sitten se alkoi hyvä polku. Hyvä polku. Joo, hyvä Joo, polku. Joo, joo. koska alussa tietenkin oli vaikea, koska Niin. tietenkin suomi ei ole indoeurooppalainen kieli esimerkiksi kuin saksa, kuin Mm. venäjä, kuin italia. Ja sitten kielen struktuuri on hyvin erilainen. Kyllä. Sen jälkeen, sen jälkeen vähitellen olen ymmärtänyt, että esimerkiksi suomen kieli ei ole niin vaikea esimerkiksi venäjän verrattuna, koska esimerkiksi entemyksessä on hyvin vähän sitten sääntöjä. Esimerkiksi Kyllä. se koskee vain vokaaleja, muiden konsonantteja, Mm. esimerkiksi kirjain S ja kirjain H Mm. ja M. Esimerkiksi Helsinki, Helsingistä, Joo. kengät. Mä olen sun kanssa samaa mieltä. Tietysti se on helppo sanoa, koska itse olen Suomesta kotoisin, mutta olen vähän opiskellut venäjää ja myös esimerkiksi englanti. Kun siellä mennään ylemmälle tasolle, niin poikkeuksia ja sitä fraseologiaa on tosi paljon, mutta sitten taas suomen kieli on tosi looginen. Siinä totta kai alussa on paljon työtä, koska se on kuin matematiikkaa. Joo, Täytyy oppia tietty logiikka siinä, mutta sitten kun pääsee sisälle, niin se on
se tulee helpompi ja Venäjästä tulee vaikeampi koko ajan, mitä pidemmälle sä menet. Joo, sitten se koskikin kiinan kieltä ja japanin kieltä. Kyllä, joo. Sitten erittäin vaikeita. Joo, Maailman vaikein kieli. joo. No nyt kun sä olet Suomen opettajana, niin onko sulla joku sellainen motto tai joku semmoinen pääidea, kun sä opetat suomea, että miksi nyt täällä on varmaan aika monta opiskelijaa kuuntelee ja katsoo, että ahaa, mä haluan ehkä Antonion kurssille, niin mitä sä tarjoat? No sitten minun perusmotto on pysy rauhallisena ja opi suomea. Niin, koska sillä harjoitus tekee mestari, niin sanotaan. Sitten alussa on ainakin vaikea, koska kaikki kielet ovat erilaisia. Sitten, kun syvennetään esimerkiksi suomen kielen opiskeluun, että se ei ole niin vaikea. Kannattaa vain keskittyä kielen logiikkaan, koska suomen kielessä on sitten oma logiikka ja sitten sääntöjä, sitten ääntösääntöjä on hyvin vähän ja sitten artikleita ei ole ja taivutus on Feminiini, maskuliini ei ole maskuliini, ei ole paljon. neutraali ja niin suomen kieli mun mielestäni on niin kuin mielenkiintoinen peli, koska jos muistetaan vain yksi sana alussa, on mahdollista osata muita. Esimerkiksi jääkaappi. No sitten se ice englanniksi ja kaappi se on cupboard. Ja yhdessä on sitten Jääkaappi, niin. Ja sitten Joo. muita aamupala sitten breakfast. Kyllä. Joo, no sä ehkä jo paljastitkin, mun seuraava kysymys olisi, että miten on mahdollista, että sä olet oppinut suomea niin hyvin, että onko tämä sun salaisuus? Oot sä tämmöinen looginen tyyppi, joka sitten osaa analysoida sitä vai niin kun, mikä se sun salaisuus on? No sitten jo 15 vuotta sitten, vaikka en ymmärtänyt yhteen, pääsin seuraamaan Steamalla Yle uutisia. Tietenkin tuolla ei ollut self-uutisia tai muita helppoja palveluita. No sitten itse kuuntelin. Vaikka en ymmärtänyt, miten mä vähitellen pääsin ymmärtämään kaksi sanaa ja sitten kulta ja sitten kaksi sanaa, 4 sanaa ja enemmän. Pikkuhiljaa. Sitten pikkuhiljaa ja sitten harjoitusten tekemisen ohella kirjoittaminen ja sitten tietenkin sanavarasto ja sitten ymmärsin, että voisin tehdä sen. Ja sitten ensimmäistä pääsin Suomeen, se oli kesällä 2007. Tuolloin sitten oli tarjolla opetushallituksen entinen Simo kesäkursseja. Mä pääsin Kuopioon, sitten paljon opiskelijoita Euroopasta ja esimerkiksi Kiinasta, Japanista, Yhdysvalloista. Ja sitten pikkuhiljaa ymmärsin, että meidän keskenemme alussa kieli oli englanti ja joskus espanja, koska osankin espanja, sitten 2 espanjalaista oli.
Ja sitten vähitellen suomen kielestä tuli meidän Esperanto, eli niin kuin apukieli. Ja se Kyllä, oli joo, niin mahtavaa, joo. koska suomen kieltä puhutaan nykyään maailmalla 7 miljoonaa ihmistä. Ja sitten se on mahtavaa ja hienoakin, koska niin kuin pieni kieli, vaikka en sanoisi Mm. näin, koska se on määrä. Sitten tuli pienestä kielestä tuli apukieli Teille. vähän vähäisen päivien aikana. Kuulostaa hienolta kokemukselta ja hienoa, että jaat sen nyt tässä. Ehkä voi olla joku kuulija, joka haluaa samanlaisen kokemuksen. Se voi olla ehkä mahdollista järjestää. Onko sulla jotakin sellaisia vinkkejä, vaikka pari, kolme ehkä jotakin, mitä sä haluaisit antaa meidän kuulijoille? Monet opiskelee suomea. No sitten sanoisin sitten heille, että vaikka Suomi alussa näyttää hyvin vaikealta, sitten älkää olko pelästyneitä, koska Suomi ei ole niin vaikea kieli. Kannattaa muistaa vain vähän konsepteja. Kannattaa etsiä netistä esimerkiksi sanakirja.org voi käyttää ja muita mielenkiintoisia linkkejä kuin kieli.net, ja sitten jonka avulla voi tutustua sanojen taivutukseen. Sitten kuunnelkaa 10 minuuttia päivässä selkouutisia, koska se on mun mielestäni hyvä palvelu suomen kielen opiskelijoille ja Suomessa asuville ulkomaalaisille, koska se on hyödyllistä, koska sen avulla voi oppia kieltä. Ei ole esimerkiksi kuin 20 vuotta sitten, joka ja enemmän kuin vain esimerkiksi sanakirjoja ja netistä löytyi hyvin vähän materiaalia. Nyt Mahdollisuuksia on tosi paljon. materiaalia löydän sitten helposti netistä ja niiden avulla voi oppia kieltä. Kyllä, kaikki on. Voi antaa sitten kiinnostus ja motivaatio kasvaa. Tulee onnistumisen elämyksiä ja kaikki on nyt lähellä ja kaiken voi kääntää, jos haluaa omalle kielelle, ainakin melkein kaiken. Hyvä, hienot vinkit nyt paina mieleen, kun kuuntelet siellä. Mistä sut löytää ja minkälaisia palveluja sä tarjoat? Eli miksi ja miten suhun kannattaa olla yhteydessä? Voi löytää minut internetistä. Se on avito.ru, avito, ja sitten se on venäjäksi, mutta tietenkin sitten joku muu voi löytää minut. Ja sitten niin olen oleellinen ja antaa mahdollisuus oppimaan muille suomen kieltä, koska se on kuin mielenkiintoinen peli. Sitten sanasto joskus vaikuttaa vaikealta, mutta jos muistetaan yhden sanan, yksi sana, voi muistaa 2 sanaa ja enemmän sanaa. Okei, eli avito.ru, mä voin laittaa myös tähän videoon sen tuonne alas, niin sitten voitte olla yhteydessä Antonion, jos haluatte. Vielä lopuksi mulla olisi pieni kysymys. Olisiko sulla jotakin sellaista, mitä sä haluat vielä erityisesti sanoa Gimaran kuuntelijoille tai seuraajille?
No sitten sanon kaikille, että Gimara on hyvin hyödyllinen sivusto. Ja sitten kannattaa seurata sitä joka päivä, koska ne sisällöt koskevat arkielämää Suomessa ja tietenkin Suomen historiaa ja esimerkiksi myös harrastuksia kuin urheiluja ja sitten joskus suomalaisuutta. Kannattaa seurata ennen kaikkea videoita. Kiitos suosituksista myös. Olisiko sulla antaa meidän kuulijoille joko pieni tehtävä? Joo, olen lähettänyt pienen PowerPoint-tiedoston, joka itse valmistin eilen. Se koskee suomen kielen ääntämystä ja sitten selityksiä suomen kielestä. Vau, hienoa. Lähetitkö sä sen sähköpostiin vai mihin lähetit? Chattiin, Zoomin chattiin. Nyt mä näen sen. Hienoa. Okei. Voinko mä laittaa sen tämän videon alle? Joo, totta kai. Okei. Kiitos paljon ja hei, tosi paljon kiitoksia sun ajasta. On ollut tosi kiva, sä pidät aina yhteyttä ja ihana puhua sinun kanssa ja oikein hyvää viikonloppua. Kiitos ja mukavaa viikonloppua. Kiitos. Kiitos. Terveisiä. Hei hei.